Suomen kieleen on tuotu paljon epäselvää ja mitään tarkoittamatonta uusiokieltä, ja tämä on ongelma. Viimeisten noin 15 vuoden aikana niin yhteiskunnalliseen, poliittiseen kuin yritysmaailmaankin liittyvään keskusteluun on tuotu runsaasti termejä ja käsitteitä, jotka ovat varsin epäselviä vastaanottajalle. Erityisen yleisinä ja paljon käytettyinä toistuvat sellaiset käsitteet kuten vastuullisuus, tasa-arvo, kestävyys, demokratia, länsimainen arvoyhteisö, arvopohja. Kaikki nämä uusiotermit ja uusiokieli ovat vahvasti sidoksissa termien käyttäjään, ja niillä on syntymästään asti ollut vahva funktio agendana. Ne eivät myöskään ole syntyneet erityisestä tarpeesta, eikä niillä voida kovin helposti kuvata ilmiöitä. Kestävyys ja vastuullisuus ovat äärimmäisen usein käytettyjä oikeastaan missä tahansa keskustelussa. Usein asiantuntijat, poliitikot tai yritysjohtajat eivät tiedä sen enempää, onko heidän ajamansa asia lainkaan niin kestävä tai vastuullinen, mitä halutaan esittää. Kyseessä on pikemminkin pyrkimys antaa eettinen ja moraalinen kuva asiasta, itsestä tai yrityksestä. Sillä nykyaikana suurimmaksi hyveeksi on nostettu se, että ihminen tai asia vaikuttaa niin sanotusti eettiseltä. Termi tasa-arvo on esiintynyt suomen kielessä jo useita vuosikymmeniä. Kansainvälisten instanssien ja järjestöjen mukaan Suomi ja Pohjoismaat ovat aina olleet tasa-arvon kärkimaita. Kaikki, jotka vähänkin ovat maailmaa nähneet, ymmärtävät tämän. Mutta tämä ei näille tasa-arvosotureille riitä. He tekevät kaikkensa osoittaakseen, että niin sanottu epätasa-arvo on läntisen yhteiskunnan suurin ongelma, ja sen ratkaisemiseen tulee käyttää kaikki mahdolliset resurssit. On jopa alettu käyttää termiä lopputuleman tasa-arvo, jolla tarkoitetaan sitä, että myös maaliin saavutaan samaan aikaan. Tasa-arvotermiin ja sen käyttöön liittyy myös vahva uhrimentaliteetti. Tällä tarkoitetaan sitä, että ilmiön liittyy uhriutumista, joko itsensä tai muiden puolesta. Palataksemme termiin vastuullisuus, kuinka vastuullista on toiminta, jossa vähemmistöjen oikeudet nostetaan enemmistön oikeuksien edelle. Tai ilmiö, jossa maa ottaa miljardeja, jopa kymmeniä miljardeja, velkaa ja lapioi rahoja oman maan ja kansalaisten ulkopuolelle. Uusiokieli on usein korkealentoista ja sillä pyritään vaikuttamaan asenteisiin ja sitä kautta todellisuuteen. Nämä termit ja sloganit, kuten Build Back Better, eivät synny itsestään, vaan taustalla ovat ja toimivat joukkovaikuttajia, joiden missio ja tavoite on vaikuttaa yhteiskuntaan ja ajaa kansaa sekä kansallisvaltioita osaksi yhtä ja samaa arvopohjaa. Ironisesti voisi todeta, että kuinka kestävän kehityksen mukaista on sellainen kasvava trendi, jossa pienen maan kielen ja kulttuurin annetaan pikkuhiljaa hävitä, tai sitä jopa tarkoituksenmukaisesti hävitetään, kuten usean perinteisen identiteetin kohdalla on tehty. Korkealentoisella kielellä on helppo kontrolloida asioita ja ilmiöitä, mikäli kuulijat tai vastaanottajat eivät ole tarkkana eivätkä vaivaudu kyseenalaistamaan kielen ja termien sopivuutta tai käyttötarkoitusta. Suomalaisten tulee olla tarkkana erityisesti, kun poliitikot ja median käyttämät asiantuntijat ovat äänessä. Usein asiat ovat juuri päinvastoin kuin mitä meille kerrotaan.